Knistan TV-haastattelussa tänään Merkonomeren johtajuutta. Knistanin toimitusjohtaja Mikko Hämeniemi ja edustusjoukkueiden toiminnasta vastaava johtaja Merko Kuus. Mikko, sä oot aika tuore nimi Knistanin seurakuussa, tulit seuraava. Kerro vähän, esittele itseäsi vähän, että mitä sä teet aiemmin ja mitä nyt Knistanissa on alkanut hommat. No kiitos, joo, tosiaan hyvinkin tuore nimi tässä, aika lailla tarkalleen kuukausi takana näissä hommissa. Joo, mä hyppäsin tänne Knistaniin vähän niin kuin jalkapallon maailman ulkopuolelta niin kuin työmielessä. Mä oon aikaisemmin tehnyt uraa liiketoiminnan johtaja kehitystehtävissä konsultoinnin maailmassa. Totta kai niin kuin jalkapallo ei ole mulle mitenkään vieras maailma, mä oon seurannut erityisesti kotimaista futista käytännössä koko elämäni ja omistanut Knistanin kausikortinkin varmaan viimeiset 5-6 vuotta. Seurakin on tavallaan ulkopuolelta mulle tuttu, mutta totta kai alkuun on ollut hirveä määrä opettelemista ja tutustumista, koska mä en tämän kaltaista toimintaa kuitenkaan tunne sisältäpäin aikaisemmin, niin perehtymiseen ja tutustumiseen on mennyt tietenkin tässä alkuvaiheessa paljon aikaa. Mitä Knistan sun ennakko-odotuksia on vastannut tuo työympäristön? No tosi hyvin. Mä osasin niin kuin odottaa tietynlaisia asioita, mutta ehkä se mikä mut on niin kuin positiivisesti yllättänyt vielä kaiken lisäksi on tämä yhteisö. Tavallaan, että kuinka laaja tämä yhteisö on ja kuinka niin kuin isolle määrälle ihmisiä Knistan merkitsee. On se sitten niin kuin harrastamista tai elämyksiä katsoman puolella tai sitten ihan vaan tämä tavallaan niin kuin Oulun kyläläinen yhteisö. Niin se on mulle myös tosi positiivinen yllätys. Marko, sulla on hommat, työnkuva vähän muuttu. Mikon tulta seuraa. Kuvaile vähän sun nykyistä toimenkuvaa. Joo, eli mullahan oli tietysti niin kuin toimitusjohtajana edustuslistan Oy:ssä niin aika laaja toimenkuva, eli nyt tämä on ollut loistava juttu, että mulla kaventuu vähän toimenkuva sinne urheilupuoleen ja kumppanuuksiin ja tietysti niin kuin koko siinä edustustoiminnoista miehen naiset vastaamisesta, mutta tosi ilolla on tämä alku otettu vastaan, että hienoa, että Mikko on saatu taloa ja on tullut paljon osaamista sisään, niin tämä on tosi hyvillä fiiliksi, katsotaan tulevaa. Millainen saadaan pöhinä tällä hetkellä, että mitä on kausikortteen mennyt ja kumppanuuksien tilanne tällä hetkellä? No, sanotaan kumppanuuksista vaikka niin ensinnäkin ollaan tosi tyytyväisiä siihen, että hyvin iso määrä meidän viime vuoden kumppaneista on halunnut jatkaa meidän kanssa. Meidän mielestä on merkki siitä, että kumppanuudet on toiminut ja tavallaan Knistan koetaan kiinnostavana kumppanina. Totta kai halutaan lähteä hakemaan myös lisää kumppaneita. Meille tosi tärkeää on viedä meidän niin kuin, tätä yhteistyökumppani tekemisen tapaa niin kuin modernimpaan tyyliin vielä aikaisemmasta. Ja me halutaan etsiä erityisesti semmoisia kumppaneita, jotka jakaa samanlaiset arvot meidän kanssa. Ja niiden arvojen kautta pystytään rakentamaan niin kuin yhteistä tekemistä ja yhteistä tarinaa siihen kumppanuuden ympärille. Joo, kyllä tämä niin kuin voisi sanoa, että Knistanin hyvä tekeminen ja kasvu on tässä niin kuin näkyy tässä. Ja nyt on tiedetään, että ei ollut kaikista helpompi vuosi ehkä, mitä tässä on ollut ympärillä, mutta on ollut kiva nähdä, että tavallaan että me ollaan menty eteenpäin ja mennään edelleen eteenpäin. Eli tämä on niin kuin, nähdään varsinkin nyt, jos mietitään vaikka kausikorttimyyntiin, niin selkeitä nostoa viime vuoteen ja ykkönen on kiinnostava sarja ja tällainen, niin meillä on kilpailukykyinen joukkue siinä, niin odotellaan innolla tuota kautta. Mikä on seuraava vetovoimatilanne tällä hetkellä ja annan ylipalkaakin, kun ajatellaan ykkösen yleistasoa? No, jos puhutaan seurasta vielä kokonaisuutena, tietenkin tärkeää niin omasta roolista, niin miettiä tätä koko seuraa, niin koko seura vetovoimahan tällä hetkellä tosi hyvä. Meidän jäsenmäärä on ollut kasvussa monta vuotta ja viime vuonnakin meidän jäsenmäärä kasvoi yhteensä 10%. Että tavallaan niin Knistan paikkana harrastaa ja kilpailla niin siinä se vetovoima on tosi hyvä ja siihen ollaan tosi tyytyväisiä. Tästä Knistan sujuvasti urheilupuoleen, niin mikä on se urheilupuolella pöhinnyttävä tilanne tällä hetkellä, että edustusjoukkueiden yleinen tilanne? No, jos aloitetaan miehistä, niin tilannehan on hyvä, että meillä on käytännössä niin kuin ajatellaan talven tai se pääaika, milloin me kasataan joukkoja, eli talven ikkuna, niin tämä on joukko lähtökohtaisesti niin kuin kasassa ja viime vuosiin nähden niin todella paljon parempi tilanne. Myös ollaan erittäin tyytyväisiä, että meillä on hieman tuo rakenne muuttunut joukkoessa, meillä on vähän myös enemmän kokemusta tämän vuoden joukkoessa, mikä,
mikä ehkä niin kuin myös analysoitu ja ajateltu, että me ollaan tarvittu sellaista niin kuin rutiinia ja kokemusta, mikä on taas niin kuin hyvä juttu nuorille pelaajille siinä, että todella hyvillä fiiliksin katsotaan tulevaa ja tässä on hyvä aikaa nyt joukkueen valmistautua kauteen myös. Ja sitten jos me miettii naisten edustusjoukkuetta, niin isossa kuvassa me halutaan niin kuin todella ottaa niin kuin isoja steppejä nyt naisten kanssa, että halutaan panostaa siihen tänä vuonna. Ja siellä on ollut jo pidempään hyvä tekeminen ja ollaan jatkettu siinä niin kuin joukkue on kasassa. Ja varmasti naisista tulee vielä niin kuin paljon tässä kevään mittaan niin enemmän ulos myös niin kuin meidän kanavissa. Se otteluohjelmakin putkaatti ulos tuossa, oliko viime viikolla, niin siellä on muutama aika mehukas pala, nimittäin se ainakin alku, 4 ensimmäistä peliä Helsingissä ja sitten derbyviikko, ensin IFK ja sitten Käpa, niin onko jotain suunnittelua, jotain isompaa markkinointikikkaa tähän paikkaan? No, onhan toi sellainen, mitä kaikki odottaa ja mikä halutaan maksimoida, totta kai, että ollaan ilolla. Ilolla katsottu, että ketä sieltä meidän sarjaan on tullut ja että ollaan saatu paikalliskilpailijat siihen. Ja totta kai halutaan tehdä niistä isoja tapahtumia, ne varmasti kiinnostaa ja meillä on mielenkiintoisia pelaajia siellä joukkueessa. Meillä on mielenkiintoisia pelaajia, niin varmasti halutaan maksimoida tämä ja halutaan pärjää näissä otteluissa. Joo, tavallaan totta kai halutaan kehittää meidän tapahtumaa kokonaisvaltaisesti. Ihan sama, mikä kotiottelussa meidän halutaan kehittää sitä tapahtumaa. Mutta totta kai meillä on niin kuin tosi isot odotukset nimenomaan sitä juhannuksen jälkeistä derbyviikkoa kohtaan. Siitä halutaan niin kuin luoda hieno viikko koko Knistan perheelle ja saada tänne toivottavasti stadion täyteen molempiin matseihin. Viime kaudella tehtiin kerran niin, että oli naisten peli, miesten peli jälkeen ja se oli aika hyvä menestys. Paljon katsojia ja katseli myöskin naisten peliä. Niin onko tulevalla kaudella tarkoitus laajentaa tätä enemmänkin? Olisi enemmänkin tällaisia tapahtumia peräkkäin? Kyllä se on nyt niin kuin ajatuksen, että aina kun on mahdollista oikeastaan, niin halutaan nyt ensi kaudella tehdä silleen, että meillä on Knistan päivä ja juhlapäivä. Niin kuin se on aina kun Knistan pelaa kotona, niin se on juhlapäivä. Eli kun sä liityt seuraan, niin otatko jotain erityisiä asioita työn alla Knistanissa heti kättelyssä? No paljonkin. Mun tehtävähän on lähtökohtaisesti tämän niin kuin koko seuran kokonaisuuden kehittäminen, johon kuuluu tämä meidän junioripuoli, edustusjoukkuepuoli ja sitten tämä meidän stadion kokonaisuus. Paljon asioita on laitettu oikeastaan liikkeelle tässä alkuvaiheessa. No vähän semmoisia juttuja, että ne ei välttämättä niin kuin heti näy ulospäin, mutta paljon asioita tämän koko kokonaisuuden kehittämiseen on käynnistetty totta kai yhteistyössä niin kuin Marko ja kaikkien muiden kanssa täällä seurassa on töissä, että niiden tulokset varmasti nähdään sitten myöhemmin, että miten saadaan tätä kokonaisuutta kehitettyä. Ehkä nyt yksi semmoinen asia, mitä varmaan tässä uskaltaa luvata, niin ainakin tähän meidän niin kuin viestintään ja markkinointiin halutaan panostaa jatkossa ja sen tulokset toivottavasti näkyy tässä sitten mahdollisimman pian.